tulokkaita, niin voitte onnitella itseänne siitä, että... Harmi, että vuoden ainoa joululounas oli jo tänään. Niin, mutta sä voit säilyttää tästä tilaisuuksia, mihin mennään pienten kunniamerkkien kerran. Kyllä, kyllä. Tää on melkein jo puoli suuri. Kiitos. Tässä kato, kun mä olen vetänyt ton suuntaisesti, niin siinä on saattanut tulla aivan hienoinen kierre tähän päälle. Yeah, I picked them.